sieltä tuli semmoinen kevyt vastustaja kuin Five Stars sit vastaan. Joo, ehdotan jäi kiireen vajaalla jo. Meillä on joku helvetti. No. Otetaan typeä mukaan. Voisiko kaikki katsoa sen typeä mukaan? Mä tykkään siitä. Tehdään reportteja. Muuten nopea liina, mutta sitten me yritetään vielä yhtä vitu typeä. Uusee noin. Sitten me laatet. Työnnetään kaikki. Meillä on yksi afki. Vielä huonompi. Se on tota inappropriate behavior. Eikö se vaan oo tää kuntti, jonka tuo nurkka on nyt se lähtee. Tonnehan on myös kova mennä ykkösen paperi. Katsotaan vielä kaikki arvin tekee tuossa. Apukaa feedback. Sieltä ei täältä tulla muita. Mä epäilen, että mä näen tankkeja. Joo, hei vaan täällä. Joo, se tulee keskiveen. Pitää pestää kuin tiun verikoikas. Mitä vittu? Nyt on kysymyksiä. Arvine. Noob. Noni, päähän veto kisa. Siis niinku... Puntti laita nitrat okay, päälle. Oon mä liian pitkän näkö. Ei musta silti näkynyt kuin torri, mutta siis koko torri näkyy näkö. Voidaan päästä raikkeen. No, nyt. Ihan hyvää strikea. Tässä puskee vaan toinen puoli nyt. Toinen vessa. Te istutte sen neljä vaunua vitsi strikeissa, just kun mä sanoin, että varokaa ne. Ups. Jompi puoli kannattaa fokusaa enemmän. Teillä samaa. Eiköhän ne tohoida sen fokusaamisen. Tää vähän niin kyllä tuota, kohta, kyllä tuota pitää ottaa haltuun ylös, kun tohon ei tohon voi jää istumaan huudaan. Se on aika crossfit meistä. Kattaa vielä mennä kuolemaan, kun on nopeeta mennään seuraavaan. Se on aikamoinen crossfitti tossa, et ois vaan... Siinä ei ole saanut, kun näkyy se iso joukko sinne oikeastaan pysähtyä, kun lähdettiin ylös. Ja olisi ollut ehkä sillä, että se superkonkka ehkä tässä ja kaikki muut tänne. Olisi saatu noin muutamat tuolta puolelta pois. Ja niillä oli vielä yksi STRV:kin. Mä syyttäisin kunttia ihan yleisesti. Tatti kuoli, STRV oli pois pelistä. Sitten ne vielä splittas toho. Se on hyvä. Mutta... Arminenkin kuoli kuntin takia. Siis mieti mihin mä oikein kuolin. Joo, mä kuolin omaan. Kun tuli totani 13, niin vähän oli ihan tärkeet. Mä syyttäisin sinne kolmeen vitu R-vahvistusta. Voi vitsi, saatiin tää hirveä paska puolikin. Mä kuulin yhtä kattaa 500 pätkiä. Juhu, nyt ihan varma, että se on hyvä idea mennä nolla. Ehkä musta en ole, muista, mitä oli mutta mulla. Se voi olla. Tää puoli on ihan paska. Tää huomenna on Arta ja kaksi triviä. Niin. No jos... Voi olla. Se no, kaikki joo. Voi olla hyvä. Jos ne tajuu sen, niin ne vaan tuonne striit. Mitähän puskaa sen meinas? Mennään vaan. Ihan täysin. Hullu menee tänne ja kuolee. Joo. Aika sama tuolla, niin heti rupeaa mietitään, mitä vittua. Ja mä en ehkä näin paljon ostanut niinku ehkä... Media, mä tiedän, että ajattelin sen tehdä, mutta... Niin, kyllä sieltä Vettäkin voi ottaa tuon seiskokosin, mutta... Mennään kuvaan. Vähän on paskoja vaunoja. Kato, kun ei vihu ees tuu tänne. Älkää kata, kun puuta se on. Niin kuin mä teen. Se kaadoin heti kaksi. Kiillä. Jaa, te... Kaikki on se varmaan on hitaalle. Hitaammillakaan ei kannata yrittää syyttää, koska tapahtuu vahinkoja. Ei tässä on monta ampujaas. Miten joka. Meillä on ongelma, kun meillä on tämä polipyhjenen? Älä tuu ees sieltä. Käänny nyt vessoja haastaa. Noni. Ajetaan tää! On teloista, pätti teloista. Tää pitää vaan ajaa. Jep. Kaikki suorilta reittiä tonne noin. Siinä on striviikin jossain tuohon se. Ehkä resetti on voinut säästää, jos mutta... Jos kolme vikaa meni takas. No vähintäänkin. Tykärin tuu takas. Nää kannattaa kyllä ajaa oikeesti vittuun. Nyt ilmasta vaunua, niin ottaa ne niin ilmasta. Ottaa porukka kasaan, eikä yksitellä. Den gick igenom pansaret.
kasassa. Tähän päälle pitäis saada joku vaunu. Sä pystyt ajaa siihen alle ja hakee resetit hullu. Me pidetään tykärin kaa. Voi vessat tästä ylhään. Mä oon ite mennä sitä lähtenä ylös. Ai sä kerrot siinä. Tulee vaan aikaa siihen. Onks traikkiä käytetty vielä? Siis teille päälle pitää niinku ajaa. Niinku tiedättekö niinku ajaa, että halutaan tää voittaa. Jos te haluatte hävitä, niin älkää. Strike käytettiin. Joka on hyvä kysymys. Kaikki on resetoitu. Saa resetoitua tos vielä. No, hyvä. Kari peittäis hengissä. Joo, kuimmat kuulaa. Full. Nyt kolme jäljellä. Se on se tuo takimainen, missä milloin käy. Super no, kukka kattoo mua. Peli. Vittu koti se ite. Tähän menee vielä hyvin. Jos mä saan resettiä jotain. Niin joo. Se on vähän... Maks ei saa resettiä tosta taimassa. Voi hullu, sun olis pitänyt ajaa tähän. Voi jako, no, mä luulisin, että tulee nehän viitin. Sulla olis pitänyt olla heittymässä sikäli. No kun mä luulin, että mä kuolen. Niin siinä ihan mahdottomasti saat resetoitua. No. Kun ne veti, sai meikäläisen valoihin. Silloin niin ne on vähän pakko sun... heittää, jos ne haluu tehdä. Jos kuolee, mutta ei ole kuolla. Näitä elämän pieniä vinkkejä. Tos kartas silti kauhean usein ei saa kyllä käppi voittaa, mutta... 70% kerkes. Kerkes naputtelee pois sitä käppiä. Ja siellä oli takana se. Me ollaan niin homoja, että otetaan kaksi arttia. Voi. Mutta nyt tosa ohi, no se painosta ja... Otti ohraleipi. Vesivaraja alta, niin kuin lyhykäisyydessään, kun peli on kesken. Vesivarajan alta meni putki, hajos liittimestä ja... Juhu, kerro missä varo paremmin on paikka. Valu käyttövesiputkii pitki pintalahatan alle styrokseille ja sitä kautta yli puolen asuntoa. Siellä on nyt piikattu. Täysin. Etelästäkin täysin se vähän riittää. 83-4 noin piikattu lattiaa pois. Ja torstaina katsotaan, puretaanko seiniä. Siellä on kuivaukset tällä hetkellä. Ainakin jonkinasteiset kuivaukset käynnissä. Semmoset tuulettimet, ettei tuo... Jaha. Ettei kauheesti melkein rajoitus... Varmaan mulla on rip. Täällähän ne. Ehkä yksi... Tuu sitten rivi. No käy piikkaa sit. Vai pöstyksen? Siis kuinka... 3.20. Ei kun mä Juholle puhuin. Pikaa! En tiedä mihin kuntti. Et onko ne tulos tänne vai onks ne etelässä? Kään päätit ton... No meni jo nolla. Kään päätit sen näkin. Kään toi tätä aika yksin. Mä voin ihan konkala tuohon. No, hän tuo ilmaisen vaunun meille. Ne tulee etelästä kovaa. Ne ei tarvitse täysin defiä, tarvitaan... Me tänne 3.97, Juho, pystytkö sä kattoo tää? Juho, mä pystyn, mä tapaan paljon. Niin kun strivi tuolla, niin se keskellä aika kauan. Noskaa joku edes. Mitä? Hei, menkää perään ampumaan. Mitä? Kannatko juosta? Ne oli tulossa, mutta ne ottaa irti. Mitä? Tuolla on ilmanen. Arminen lataa. Joo, lataa. Käydään tappaa tää sitten. Mulla on 19. Ilmanen päätti peisi. Mikä hakee se Arne? Mikä hakee se Arne? Mikä hakee se vaan superkokea kahdesta? Ihan iloinen. Te saa tappaa meidän artia. Me ollaankin teillä superkonkilla ottamassa sen vastaan. Ei se saa. Ei vittu, se ei saa tappaa mua. Älkää minkä suikkaa nyt. Krossaa. Meillä ei oo artiikaan mikä ampus. Tuohon vaan laakia ysin osessa. Hei, ota se päätti hillin pakki. Tarvitaan enemmän hillin merikkaa. Että me saadaan hillin haltuun. Enemmän ysin osessa hillin. Hei, joo mä saan. No mäkin voin hakea ton päätin. Tulkaa kaksi tänne mun kaveriksi, ei enää toinenpä. Ketkä siinä on lähimpänä? Mä tuun päätin kanssa. Voitte kalla piilot, mun mielestä peittää. Mä en tiedä, että tulee menee tää mun päästi fight. Okei, ei osunut aina kattomaan. Raikki tuli vihulta.
Oota Juho, mä oon tuolla. Ihan vittu vaan. Joo mä ootan, mä en halu riskerata tuota. Näköjään. Tossa noin niinku nurkas, niin... Tähtää siihen pättiin 15 sekkaan. Niillä on täällä okay. Ja täällä vaunu. Tota, tonne vois melkein ajaa yhdessä 07, koska Juhu ei näe tuolta mitään nyt. Juu, mä tätä kuolee. Ajakaa tästä, tämä. Kuka tää on niin monen. Tää, joo. Hei, mehän voidaan tappaa näiltä ylhäältä. Ei nyt puskee. Pitäis kaikki saa tänne ampua. Ottakaa tänne, tälle puolelle. Kaikki meidän tälle puolelle. Oho. Jossa hiissi oli tossa. Hyppää tonne kuoppaan, niin me pitää vaan tappaa. Täältä vaan mennä ja mennä tappaa. No vaan, sä oot tietysti rivi hyvä. Lordi, ota säkin vähänkin pakki tonne suuntaan, niin et niin, niilkä sitä kauemmin hakeessa, jos... Saako tätä joku kiusattu? Tää on puhutin perseelle, joo. Tää voitte vaan mennä pidemmältä. Ottakaa irti tästä irti pääsettekö vielä. Mikä mikin näillä sisään nyt? Tykikula masteri eteenpäin vaan. Ei pääse, mä telois. Onks armisella kuulu? Shamora. Joo, ihan just. Shamora. Mä lataan vielä. Tänne, sun on tonni kolmesta iparin ysin ohjeis, kun tarvitaan toi sut tänne näin. Kaksahalla tänne. Elämä on ikävä välillä. Mä en selviä sitä hengistä. Eihän se haittaa. Sun hiparit on käytetty. Otetaan tossa tykin kuulaa seuraavaksi. Eihän selviä. Kun saadaan itse vaan ladattua. Täs kolme kertaa. Mä lasken sun olemaan hyvin kaukana kuolemista. Siis mulla on vakuutus. Tää vihun reagointi oli hyvin pieni. Mitä vittua? Mitä vittua nää teki? Vakuutus korvaa 70... Mitä mä sanon yhtäkään hiparia tuolta rämpillä? 75% ja... Aika arvioitu remontti on... Niin kuin pohjoiseen. No, sitä en ole osaa sanoa, mutta se pyörii... Sitä vaan tiiäks sä juosta. Sanotaan nyt 40 ja... Yksi parhaasti tuli ikinä nähdä. 80 välillä. Jemmätti, oliks ne nousemassa täällä meidän darreilla tulteessa, jos kerti ajois. Me ei nähty niitä, olis vaan voinut yllättää, ihan täysin vaan ajan. Eli varmaan eli pyörii olla totuus on jossain 60-70 kohta. Voit tosiaan oikeesti 90 kerrasta ainakin. Eli siitä jos laskee vaikka 10 tonnista aina 2,5 tonnia. En valita. 2,5, 10. 60 000, niin olis jo... Vähän parempi puoli. Mitä? Joo, mutta kun nyt alkaa se starsi aivan mahdoton hinkkaa. 15 000. Plus sitten jaa, on ihan kaikki... Hinkkaajia. No, vähän niinku PV. Tulla huolella pappia, niin se hinkkaa on vähän laittanut. Sieltä lattialta pois, niin... Tulee kokonaan meille maksettavaksi. Tämä peli häviää. Kannattaa jättää kasilinen kautta, ei mitään järkeä lähteä splittaamaan heti alkuun. Mutta ihan miten haluat. Ihan sama. Kyllä siis tuossa puhuttiin tai Eukon kanssa aikaisempaa ja olisin jotain muitakin, että 2017 on kyllä meikäläisen heti, kun on nolla kirjassa alussa, musta niin vuosi. Sen pystyy tekemään niin safeisti tuolta. Toivottavasti ei tarvitse kauheasti muistella. Nää oli niitä rahallisesti kalleimpia, mutta on siinä sitten niitä paloin. Muitakin semmosia pienimuotoisia ja sitten on ollut kaikenlaista. Jep, ei pistetty sinne mitään. Kaikenlaista. Mä pystyn mennä siihen. Kaikki on ihan ollut mä easy. Mä voin laitella kattoo tuo mompasa. Te ei medikoita puskenut. Ei selvästikään. Ei. Se tulee A-linjan kattoon. Ei ykkösen, ykkös-kakkosen kattoon just. Varmaan. Mä että jos vihu tulee tänne meidän rajoin, niin teidän pitää... Meidän pitäis ottaa arvolla. Mä menen konkalla tuonne. Joo. Se on aika hyvä. Jos ne tulee täältä näin, niin kaikilla hevillä vaan valmiina. No, voit sä sinä vielä konkalle kuolemaan, mutta... Toki niillä voisi kaksi triviä taustaa mieltä. Ideaalissa kai. Sitä rivii tuolla. Jep.
ei puske. Arti tuolla. Mä näin puun kaatuvan tuolla. Siinä on se joku kukkula tuossa, niin siinä päällä kaatu puu vissiin. No, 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 päättä. Päättää. Mä ottan nyt 8 kyllä vaunu tässä kohtaa. Ja ainakin pari merisin. Mä en tiedä, missä nyt ne medarit. Ne ottaa meidän hyökkäys. No, 1-2 on jotakin. Ja heviä tähän näin, tuohon noin ampumaan. Toka tonne pari 907. Superkonkilla varmaan kannattaa katsoa tänne päin. Älkää nyt kumminkaan testaa joku, koska te kuolette siis. Tää on vähän tämmönen sivusaisi tai toi cooldown. RIP! Tulkaa tänne. Tästä. Tänne näin. Eikö mä haluta tappaa? No voit. Hevien päälle voi hypätä vaan, mut kuinka paljon siellä on. Meillä on vaunut ihan vitun sekasin täällä. Jep jep. Semmonen splitti. Oot sä armi ei me noille voida mitään tehdä. Ne on siellä. Me voidaan tehdä tappaa näin. Ajakaa yli. Tipi jossain vaiheessa kuitenkin. Joo. Hullu pystyy. On strivit tää, mutta sen takia ne ysin aset kannattaa ottaa tänne. Se näkyy. En et tee mitään. No me ajat itse ton nolla haltu. Siellä voi joku vätti vastaan, se kaverit on kivoja. Arti ampu. Saa tuolla. On se strivit ampunut. Straikkaa siihen niitä vessoja kohta, niin. Straikkaa ihan. Mennee vähän kassaan ne vessot. Strivit on joko tuolla tai sitten on tossa. Noi, saatiin yksi pois aina. Mä olin strikeistä saa spottidamakin. Sillä strivi vai? Joo. Okei. Okay. Joku yksi sinun heska ainakin mukaan tänne mulle. Muuten noin ihan vitun supus heti kun tällä hetkellä. Voi liikuttaa sinun heskaa tällä hetkellä. Pystyks konkilla piikkaa tähän? Ottaaksin pää? STR vaan pukee ykkösestä. G1:stä. Tuolessa. Molemmatko? Toi on tossa. Toi. Ah, okei. Okay. Jet one bounce. No to... Pidetähän ne kohdassa on kaksi, tuolla. Niin... Joo, se oli yllättävä lähtö. Iso arti. Mä ois oikeekin. Vähän paremmin piikkailla. Mutta jos te soikkaatte tästä alas tänne, niin näin pysty ampua tähän kohtaan. Eikö striviäkaan täällä enää ampumassa? No niin, menkää, tänne vaan. Sama aikaan nää merit vaan tonne. Jep. Tyyli ampuu perseelle sinne suuntaan. Ja porukalla. Vierfiiriäkaan. Oi, mä toisin sen on se iso. Lisää, nyt ne pitää tappaa, niin me ei tarvitse tulla täältä tänne näin. Täältä täytyy medarille keskittyä tähän näin. You get strike. Strivi tuol. Medarit tulee tänne. Totta kai se sai trakseit. Lakkaa vaan omien puolelle. Se ei vaikeeta. Arto olis saanut striviin, niin se olis tärkeintä varmaan. Mä voin mennä itseasiassa sen kimppuun. Tonne koitin päästä. Aivan hyödytä 907 vasta. Te lodi hoitaa. Mä otan kaksi striviä, se olis. Jotain pätti on tulossa takas, mutta se varmaan laittaa. No tänne meni selkeästi vähän paremmin. Jakotski saattaa störviä tos häirittyy sen verran, että... Tää pitäis putsata, saa noin superkonkkeja tänne, niin on strivit nyt. Pättikin jahtaa mua. Jep. No ei sulla mitään, että... 20 seinä. Jos ei ois, niin ois voinut vähän jallittaa sitä. Katsotaasko. Ei niin tarkkia. Sitten vuoronumerot sinne yksitellen vaan kuolemaan. Joo, rypykkä eka. Joo, hullu ihan viimeisenä, sillä on niin vähän HP:tä. Jep.
Redline-peli on. Tuosta Mario Suomasta on. Eikä on tässä mahdollisimman nopeeta, että päästä vielä pelaa pari. Ainakin. Armisella on hyvä vuoro numero kans. Mä voin ottaa se striviin pois sitä. Eikö? Mitkä ne en oli? En kereen. Junaraitet vai mistä se hullu puhuu? Junaraitet. Kuntinteli. Junavaunut. Eiku itse se. Eiku vuoronumero. Kuulostaahan vitun kuntinteli. Jaa. Tai en mä nyt tiedäks niinku paistinta efektiin sun muut niinku informatiivisen. On varma. Riptelodi. Se on sun suhu vielä. Hetkonen, joko tuhosi GCG:n. Niin Kuntti tappoi ton Telodin. Tyypillinen randomi artipelaaja tappaa aina omaa. Kuntti ääriä 1000 euron junaraiteet. Joo, 500 euron junaraiteet. Se tie voi olla pitkä tai se voi olla erittäin lyhkänä. Tulee sit kun se on tullakseen sieltä. Ja. Se on kolme isoa henkilöä, että ketkä sitä tilaa-nappua tai follow-nappulaa painaa. Miehistä. Seiskas ei ole miehistä. Eikö Armin on kolme markkinoa MP? Lyppe ja kolme X:ää, niin tervetuloa. Kiitoksia follauksesta. Tervetuloa joukkoihin. Thank you for the follow. Kunto tykkäällä syyllä. Welcome to the street. Tää ei ollu yhtään en tiedä yhtään, ei osaa ihan tosta ei mitään. Nimestä sanoa, mitä täytyy sitten. Mennään mettää ja ammutaan vihui kovaa. Mutta flänkätään M60-pysiltä. Joo. Joo, laitti kattoo tota tän puolelle M60, niin menee sitä sen kaveriksi. Sitten ajetaan tänne ihan kuoppaa kaikki, ettei tulla valoihin. Eikö mä jätä tohon noin? Mikä parasta? No mennään sen. 60-pysiltä. Jesseskätä superkonkat tohon noin ja mennään flänkkään täältä loppuun. Joo, hyvä tahto. Se vaan, sitten vaan todetaksemme, että ne on ykkösrakkoisessa. Ja kuolla tähän näin. Ja jos joku ampuu issi 7 laapeeta, niin mäkin pääsen klaanista. Okei, tässä teillä on homma. Hyvä tietää. Tästä. Sä oot klaanista. Niin voi nyt yhtään enää olla sillä kaikesta varma, jos se ihan selkeä tuo suomenkielinen. Missä on porkan pattuivalloissa? Sanaa koska. Samoin. Nyt on löytänyt myös näitä ulkomaalaisia kavereita. Mahdollisesti. Oo, oh, ihan siellä on. Joka kuuleva. Streamin pari. Hei, okei, no siitä voiko se striivit on varmaan A7-sakasistoinen. Tuleeko tätä kuulaa? Täällä oli se on se. Täällä on objekti. Ajatapa näillä Melikoilla vähän eteenpäin. Joo, Melikoilla eteenpäin tonne noin vaan. Näitä paikkaa niitä vessoja sinne keskelle ja... Ja vaan jatko vain. Striivit on tuolla. Pantoni ehkä yks heikkouksia. Tää on vittu hidas. Me ollaan melkein perillä silloin kun vihollisilla jo voi. Hullu! Tää on erityisen hidas. Missä on meidän straikka? Mä straikka siinä. Ai, se on siellä. Strivi. En saanut teloihin sitä. Vieruhyöri, mitä sä just äsken teit? Pullota vähän irti sieltä, ne tulee. No, selkee. On. Siis täällä taas olla vain. Kaverukset vain. Vittu tapon. Meidän pitää vaan mennä keskittää. Voi puskata nollalla. Pitää puskea midi. Irti nollasta, irti nollasta. Joskaan minkä kerkii. Arty on. Se onko kaks valmiin menet? Hissi, ota loupparit pois, sulla on OP vaunu. Ja vittu, siellä on 20 HP:tä niillä tyyli yhteen. Tule. Hevel pitää jatkaa tänne, nää tappaa nää. Pustetaan tuon low HP, saa sit pois. Ei vitsi, se on striimi. Striivin valois. Ampuka. Molemmat. Puntti! Arti! Missä se on? Vansantti! Tain. Ouch. Hei Kuntti, sä saa se pattoni. Ei pattoni kun täti. Riittää kyllä hyvin nihkeet. Jep. Ne pitäis vähän niinku unohtaa ehkä. No koitetaan ton taloille sit. Tää on kyllä todella... Sä oot nää medarit täältä. Totta kai. Ja sit tulee pam vielä ja... Noin. Se on hyvä tossa kohtaa unohtaa sit strivit, kun... Helppo peli. Niinku, ettei voi niinku, ei oo poistumistietä. Oltiinko me hyökkäämässä kai? Joo. Ollaan.
Oli paska. Kun sitä lähinnys laskemaan, että strivit pysyy valoissa ja mennä. Täytyy koittaa päästä tänne outplayaan ne strivit. Siihen naama eteen, mut ei. Jep. Parempi unohtaa. No. Mä syytän kans kuttaa. Tappakaa pätti. Tätä kaikki kolme vuorotella. Ja kuntti ei voi. Kai se rollaa 513. KL. Niin. Ha! M-pust. Kyllä mä blokkasin 1100 tällä hetkellä. Musta tuntuu, että mä välitin tää peli. Ata. No, ei pidä. Mä tajun Pierhuiri, mitä sä teet issiseiskal täällä? Sä niinku okay, tiesit, tähän, okay, että... Siis homma, okay, homman nimi on, onks tohon ajetaan hevit ja loput tänne. Siis tehän tuon ihan vitusti paremmin. Ei tosta voi hakea sitten niitä niin. Kun saat tää vitun haltu. No en mä tiedä, mutta... Hei, ne joutuu puskeen enää. Sitten sulla on vaunia ampuu. Ja pääsee aika nopeeta. Varminen karra. On vähän vaikee, että... Kyllä tai sit sä menet vaan kuoleen, niin saadaan ehkä pelata ei, kaksi peliä. Ei, nyt Arminen hoitaa tää. Mä oon eri mieltä. Joo, Gikrom Glenn. Joo niin, no niin. Otetaan reservistä. Et oo mitään ponnaretta ansait. Opettele pelaa niinkö. Hei, päästään defaa kivaa mappia. Se oli semmonen. Eiköhän tässä yksi peli tuu vielä 3-6. Tässä menee pari minuuttia. Hei, Maussi. No. 1530. Mitä se kuntti sanoo? 5x5100. Onks ihan varma? Unohtikohan nää kumpaan suuntaan nää pelaamassa? Okei, he otti ne aika paljon. Uskon, että missä he pelaavat tiedä. Suuntaan 9 linjaa. Ehkä ne kauttelevat kiisiöksellä. Kattolle markit. Menkää kaivamaan valoja kauheesti ja... Otetaan medarit suoraan tänne ja ammutaan vihu. Nyt sä tuut pätkäriltä ja hevittää hän näin. Tiedätkö sä, Arminen? Joo. Se sä teet sitä, kun organisaatio kunnossa. Totta. Mitä me tehdään? Täytyy katsoa, mitä pätkärin siellä laitettiin. Ja ei se ollut Arminen. Minä tiedän, sä pelaat pätillä, tee omia juttuja, etei vihu. Okei, okay, omia juttuja. Lodi ei sinne, kun nollaa linjaa se löysi 0-7. Sä niinku hidastat meidän molempien menoa tossa vaan. Hmm. Tää on paskitaktiikka. Ai meillä? Ei ku vihoisella. Tää on niin vitun tyhmää tulla tänne. Meidän pitäis kerta ampua noita. No niin. Mä ainakin koitan tosta, jos niin, mä sain. Kauheesti 9-0-7 vauhtel tänne. Saaks ne juhun vielä valoihin? Joo sen. Vai tulee pidemmälle, minkä ne tulee tekemään varmaan? Siellä on ihan ilmanen kyllä toi yksi. Oikeesti tohon. Wow. Mitä vittua näin? Me mennään vielä yhteen, että tapetaan ne nopeasti. Racket. Type vitosi tällä linjalla. Siellä on visissä yksi. Me lähtee pätillä tekemään liikkeen. Joo, menkää pätillä toisen. Otan koko pätilössä mukaan, mä Arminen ja tykäri ja mennä tekemään toinen. Jos tää voittaa, niin mennään kokeilemaan uusi tää meidän pattu, niin jässä iskaa. Joo, mutta meillä on liian vähän pattuja tällä kertaa ilman kouttia näin 60. Se on pattori. Mä en tiedä, vähän on voinut käy nopeeta, kun saa olla. Kää kyllä, mutta kerittää. 2,5 minaa. Tänne näin 9-0-7 voi ampua tänne näin. Mä leikin spotteriin. Joo. Mennään niinku tästä. Ollaan kovin äijiä. Ihan kun sopiva olisi ottanut typeistä ja artista naamaa. Joo. Törvi on nyt tässä suunnassa. Tuolla ei noita veetä tai heveä tuolla. Nippaamassa heattia. Mutta missä vans, sitten veetsetat sun muut on? Vans, tuolla vans. Täällä suunnalla. Tappakaa type. Aa, mun superista. Kiitos. Hyvä. Mä voisin ottaa 2-9-9 kaverista kuskeen. Tai tulkaa kaikki. My damn, ja just alkaa. Mä saan tää typeä ammu, se ei oo. Ammu. Ottaa typeä. Kattaaks typeä kummalle polulle? No, se ai tää typeä. Niin. Kattoo tonne höveä päin.
Eli just sinne päin, mistä tuut. Joo, mä luotan siihen, että se kääntää nyt kolme päin. Paljon meillä on aika. Noi, täällä on riittävästi. Vittu, Suomi meni, ei meillä ole niin ylivoimaa. Tavallaan luulen, että me oltais kyllä nähty tuolla. Meidän puolelta se ei varmaan näköjään oltu. Niin. Semmosta se on. Such is life. Mä sain silti siitä 2 kiloa spottin kiinni. Se on hyvä. Olis varmaan hyvä saada joku. Pelaatteko te toisen Advancen vai meniks moti? Kello 11. Yes, arki. Pelataan. En mutta pelaa, täytyy mennä nukkumaan. En myöskään voi. Yks sanoi, että pelataan, niin kuinka monen puolesta vastasit? Itseni. Mutta mä vastasin vaan itseni ja tarkasin sitä, mikä se olikaan se armeijas meidän Advance. Mikä kopa? Kope. Kulja Koben puolesta. Monta tää on ampunut tää pätti? Pätti alkaa olla tyhjä, eikö ACC se ole? Se on aika vähän. Divinektii tuolla. En mä tiedä, mut samoja dieselia tappo tai sen pätti ei oo toinen skripi. Mulla se kuoli. Tää voi olla tosi unhealthy toi meidän trainoita meidän sitä vasta. Mut onneks meil on badgeri toisaalta. Toisaalta. Mulla on kolme. Minä en osu. Joo, mulla on 4, mutta se on apuri yhden. Älkää nyt heittäkö tätä peliä. Miksei? Tyhjä. Samoja dieselipakkiä vaan ja haastat järjellisesti. Vai se on tunkeen? Mä oon tyhjä. Aa, no sit mä en varmaan, joo, hyvä. Aa, sulla on 138 HP. Niin on. Mä lataan. Täällä aika, mulla on aika monen kompo, tiedä. Samaa musta lataan. Mä samalla puolella kuin muu. Ei mullakaan. On vielä riittävä. Tomo, vittu, ampu yhden, ampu kaksi. Puhun siis. Ai vittu, mulla on hiittiklippejä, mä tajun näistä. Oi vittu, pitäisikö mä vaikka mennä nukkumaan? Ei. Miten? Tulee tuolta. Korjaa mun komen. Vittu, kun bugaa. Mä en nyt hakee sitä. Siis mitä sä nyt oikein tapahtuu? Te tulee kohta perseeseen tuolta vihukaunan tänne. En mä tiedä meidän. Pitää klipata. Koska mulla jotenkin lataus lähti puolivälistä ja yhtäkkiä mä lataan AP sieltä. Mä lataan 20 klipiin rullaan. No, ei tää väärin. Se on tos noin niinku mun ees. Toi veitsi, on toi telois vasen. Tiku kukaan. Mä voi ottaa se pois. En ota. Ei vittu, niillä oli vielä se tykkä. Vittu se strivi on tossa. Mä menen defi sitten. Pättili päästään pois. Box. Ihan tuolle jossa. Ha! Osis se kuulla. Hullu, tapas se seiska. Se pättyy varmaan lataa juoksee pois jo. Siellä on täs törvii. Ja miss. Okei, ja nyt se saa tuot hyvät kamot. No, ei tarvi, koska Wizardi hoitaa tuot takaa sit sen. Siinä on vielä 3 minuuttia kahdella. Selvitä koko taistelu. Sillä ei tule tapahtuu. Meillä on vaunu joka puolella. Noin. 4-5 ei lähde enää uusi. Tää oli. Tämä H-Sopin Advanced oli aika lailla tässä. Siitä vielä kuntista viimeiset henget pois. Alipapa melkein. Artistunaa, hajo komentaja, painan vitosen. Säätä se, niin se valika, että pystyy niin painamaan se komentaja, eli ykkösen.
Mut se, kun mä painan ykköstä, niin se ei painakaan sitä komentajaa ehjäksi, vaan se vaihtaa mun ammustyypin, mä latasin hetaa, joo, niin takas on ihan hyvin tullaan 20. Äsken oli 30, nyt 29. Laakirun, mä kliippasin toi ja katoin. Oh, nättiä. Kiitoksia, tankkipeli. Tankkipeli on vahva peli. Ja siihen sanoihin, eli tankkipeli on vahva peli YouTuben puolelta. Tuo 5454 saatiin, 4-2 pelit, eli selkeä tappio. YouTuben puolella kiitoksia seurasta. Muista painaa sitä tilaa-nappia, totta kai, ja tykkää ja kommenttia ja kerro kaverille ja jaa ja ties mitä kaikkea. Ei mitään, ensi kertaa, moi moi. Marching on, standing side by side, and we'll carry on until all the fire's gone, blown away, away to lands beyond.